Niin sitten. Control Centerille ei oo muuta kuin toi kauppa, mutta... Ei oo väli. Paremme yrittää sinne. Ja sit toivotaan parasta. Tästä alas on lisää. Saa slow kaksi niin. Kaksi ajaa tulee ylös. Mistä suunnasta? Mis ne on? Tää portaikos. Sun pään portaikos. Täs! Joo. Tää tarkastuu yhden. Se tulee nyt ylös kai. Tää ei niinku... Sieltä tulee nyt. Hyvä, mä tuun takas. Se oli wipe, mut siellä on vielä toinen tiimi, toi ei nimeltään ollu se. Mä tiedän mihin se pomppas. Tala ei! Mä oon täällä. Mulla on. Tuolla. Joo, tuolla. Missä on? Toinen äijä. Downasin sen. Oi. Jostain muualta snipus. Tuolta joo. Mä tuun siihen hakea loadikseen. Täältä tulee. Mun takaa. Me vaan eka mä koitan selvitä vaan. Menikö se katolle vai menikö se alas? Maaha. Toinen ei tulee katolle. Jaunasin tonne katolle, se kuolee sinne. Mis näkyy? Täällä on downi syksä ja Matti. Rusteri vaan sinne. Rusteri, joo. Nyt me liikutamme poispäin. Dikoni, mennä Dikoni. Tossa äijä. Pingas, ne on tuossa kohtaa meidän yläpuolella. Pystää erillään. Oi, joku snipus alakerras. Alakerros, joo. Hyvä. Ate, sun on yritettävä tulla ylös. Ei tarvitse. Eli tuolta olisi päässyt alakautta. Kuole, vittu. Tää hyppäsit ei ollut, ala. Ei ollut reitti hallus. Siellä on kaksi äijää. Kaksi äijää meidän lisäksi. Yksi tiimi. Se on tässä meidän yläpuolella. Se on meidän yläpuolella. Downasi yhden. Se on tossa mäes. Se on tässä. Se on downis, Matti. Ota killimuun. Ei mä saanut sitä. Vittu mitä kyrpää. Mä en saanut sitä, te rupes vaan rämppää vahingossa sitä. Ei vittu, nätti suoritus, katsotaan miten hienosti ne meni. Tää on makerynni tos ohi killeis vielä. Ja sulla oli 5 ja mä en saanut paljon mitään. Anteeks, paljon mulla oli? Mulla oli 5 yhdessä vai se? Ei nyt, oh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